Help, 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 I was sitting. Disembark. Sorry. Hurra! Pääsin myös rantaan turvallisesti. Proud MS taking ground. We are taking enemy fire from in front of Alpha Platoon over now. Copy. Alpha Tank, copy. Bravo 10, this is Killer 7, firing. Bravo 10, Killer 7, rounds complete. Alpha, Alpha Turulta tosta. Alpha. Small Pondilla. Mitä? Alpha, Small Pondilla. Tulta. Okay. Bravo 10, Kilo 7, splash. Good effect, over and out. Alpha 10, this is Kilo 7. Alpha 10. Alpha, you just stable. This is Kilo 10, I'm observing an enemy APC west of Small Pond. Is it operational? Affirm, it's firing at Alpha currently. Bravo, Kilo. Bravo, roger, we are in contact with enemy APC, have taken casualties, is engaging, over. Copy. Alpha 10, this is Kilo 7. I'm observing enemy at grid 062053. Is that grid free for fire? Over. Negative. Kilo 7. Kilo 10 observes APC dismounted and destroyed. Ei sade kuitenkin vähenee. Tai positiivista. Mitä vittua kuulista? Täällä vittua. Miks se liikkuu? Tractors. Joo. Onko se kuollut? Se on vapaata luultavasti. Ehkä mä varmistan myös sillä, ettei tuu vahinkoja. Pureja. Onko se? Tuntematon, vaihtaa niitä sektoreita. Kun alkaa olla hommat kunnossa, niin kaikki, jotka otti osumaan, niin käykää tikkaamassa, että ne kunnossa. Vittu tää kestää, saatana. Paskaa. Äläkää heidän lääkintotalo. Kolmonen pyst. Liikkuri tee sinne erejä. Tää nyt se kuuluisa levittäminen vihollisen epäsuoran varalta. Kyllä. Oi voi voi. Annetaan vaan kuolemalla jotain hommia. Lähdetään liikkeelle järjestykseen 1, 2, 3. Road 7. Se on sillä tavalla, että mä itse järjestän niitä hommia itselleni. Kunhan se kuitenkin toi SA-115 toi niinku. Ei kun sinnehän tässä on. Se rupee olla sit alfaa sit siellä mäen päällä, niin katsotaan minne ammut. Koko mies ei tahdo kuolla.
casualties cannot continue to push shore base. Over. Sauttii tukemaan. Joo, Ruotsi tarvii apua. That was very nice explosive. Yeah, I think they all blew. Yeah. Kilo 7 observing one time speed PR AV at things to blow up in shore base once road we capture it, so east. I hope you have more explosives. 150 meters. No, we don't have any. Over. That's all we have. Roger that. Over. Sierra Kilo 1013, enemy BTR in the crossroad. Over. Sierra Kilo 1013, over. Correct, over. Sierra Kilo 1013, and along the route towards south, 150 meters, spread. Copy. 150 meters spread from Sierra Kilo 1013, over. ASAP. Kilo from Bravo. Kilo. Bravo will not be able to hold home beach. We'll need to evac within a half hour. Over. Copy. Defend home beach so Alpha can get there. We are disengaging from the fight. Good copy. I will defend until Alpha has evac. Over. Alpha, Kilo. Jaskala ei mahdollista. Ei siellä on vihollista. Siellä on vihollisen PTR siellä risteyksessä. Kuulitteko? Mitä? Siellä on vihollisen PTR siinä seuraavassa risteyksessä. Tiedoks vaan. Mehän pitäis vielä sinkoja tuona. Sitten pitää tehdä tosi pitkä koukku etelän kautta. Lähdetään pojat kotiin. Soon we will go home. Ei saa peittää. Vihollisen vaan on vaikutettu. But at this time, take positions on the line Sierra Bravo 12-12-10. On aika hyvässä suojassa eikä vihollista. Bravo is trying to get there and yritän päästä eteen. We're trying to get Alpha out of here. Come here, Pinkur. Vihollisen vaan on tuhottu. Hyvä. Bravo ottaa irti DICE kolmosella ja siis siirtyy tällä hetkellä laivoihin. Bravo, Kilo 7, let me know once you are 100 meters clear from your last position. I will fire on it. Over. Kilo 6. Alpha 2 saavuttanut DICE 4 suojataan. Kilo 6. Hyvä, are you ready to evac platoons? Saavutetaan polkuun. Most of my supplies are loaded, but still some left to finish. Okay. Things over. Saisin osuvin tästä. Right here. Mahtuuks niihin pikkusin vielä? Ei enää laatikoita, nyt vaan miehet kyytiä pois. Logistiikka! Ammuksia on kyllä Suomella. No, miehiä ei oo. All Bravo is on board. We need the drivers to the boat, so... Saatana unohtaa. Lakka se tähän vitu veneeseen se mies. Bravo on lastannut, voitte ajaa ne pois. Saiko huolta?
Veneeseen, veneeseen, veneeseen. Matkalla. Kaikki veneisiin vaan, hei. Pikkupotki lähtee ihan justiinsa. Mä tuun sinne. Kyllähän mennä. Vaikka se tee, missä on alussa. Alussa kyllä. Antaa jäänä CPR:ään sen. Alfa disengage. Pihalla. Kilpopis. Tässä. Reihin, nyt pääsi mennä siihen. Onko se viimeinen vielä tästä kohtaa? Kyllä, kyllä. Pääsikö se kyyti? Joku nyt pitänyt sun yli. Tää... Kyrkkis hei. Eikö se kyyti? En tiedä minkä takia tää on kyyti. Noniin. Tuo. Tää kontrollataan viikossa. Tähänkö me nyt kuollaan? Me ei voi olla! Siis tää pukaa! Ui toiselle puolelle. Tää pukaa! Menkää, menkää, menkää! Oh, onnea! Jos tulee joku vene, ota kyyti! Jos löydät joku vene. Voi ei. ARMA teki nyt temppu. Jouduttiin jättämään viestaan, kun on oikein päässä veneen. Alfa 15 ajaa veneet ja ihan kiinni. Huolta vielä vauvaa.